Niin, nyt on 28.6. Olisiko kello jotain 13.00 ja tässä Tikkurilan keskustassa. Tän ratikkatyömaan vieressä. Tältä nyt näyttää hiljasta on. Perjantaina kävin tässä samassa paikassa ja melu oli niin valtava, että oli lähettävä pois, ettei siinä saanut oikein omaa ääntä kuuluviin. Mutta tämmönen tää nyt on sitten, että mitä tästä nyt osais sanoa. Kaupungintalo näkyy tossa, tämmönen vihreäkattoinen rakennus. Ja sen lakana on Dixi, joka on samalla toi rautatie, Tikkurilan juna-asema siinä paikassa. Elikkä mitäs tässä muuta on näkyy tunnistettavissa. Aha, tuolla osuuspankki. No, tällaista se on tässä tämän näköistä nyt Tikkurilan keskustassa. Että. Luulisin, että tässä nyt jotakin muutakin tapahtuu kuin pelkästään tuo junaradan pohjatöitä. Että onko tässä nyt taas sitten vähän niinku kaukolämpöputkihommaa ja viemäröintiä ja mitä kaikkea tässä samalla tehdään. Sen enpä osaa sanoa. Tossakin on uusi talo ja se on joutunut aika lähelle työmaata ja mikä ehkä ikävintä, niin siitä tulee juna kulkemaan tuosta. Että saattaa pikkusen tärisyttää. En ole kyllä varma, mutta sen sitten varmaan näkee. Joo, pysäkki pois käytöstä on, joo. Joo, mikäs tässä on? Tää on pilviagenttipalvelu. Onko täällä jotain? Mikäs se sellainen on? Siellä vastataan puhelimeen varmaan. Näin se on, kun kaikki on pilvessä, niin ne on ok silloin. Joo. On siellä aika paljon noita työmaan toimistojakin, että ei tää nyt ihan pikkuprojekti ole. 3, 6, 9, 12, 15, 8, 21 koppia tuolla on. Joo. No ei tässä nyt mitään sen kummemmin ihmeellistä ole. Mitä tässä nyt osais sitten enää katsoa? Tossa oli silloin kun mä kävin perjantaina, niin siinä oli Tämärokki Kallioporakona ja ne antoi mulle pienen näytteen siinä. Melko varmasti se semmoisen 5 sekunnin päräyksen piti, kun mä tulin kameran kanssa tähän, mutta nyt se on hävinnyt tästä. Niin aika nopeasti ne siirtelee. Niin. Olikohan se tuo justi? Se on tuo justi, joka on tuo korkea keltainen puomi tossa, niin se oli äsken perjantaina tuolla Montussa. Joo. Tossa on, mikäs asema tuolla lukee? Tuo terveysasema vai mikä? Tää ihan kattaa. Terveysasema, Helsingin Joo, osuuspankki on siinä vieressä. Apteekkikin on se. Joo. Mä sanonpa, että tässä sitä on riittänyt melua. Sanotaan nyt viimeiset 15 vuotta, kun kaukolämpöputkethan tässä oli ennen tätä ja mitäs sitä ennen oli? Sitäkin ennen oli jotakin remppaa. En muista, mutta sen muistan, että tuossa niin kauan kuin tuo tori on tuossa ollut, se on tuon kaupungintalon takana, niin siinä ei ole oikein kahviteltu äänettömästi, että on nämä rakennuskoneet on ollut siinä niinku kuuluvilla aina. Mutta tämmöistä se on sitten, kun rakennetaan, että rakennetaan sitten kerralla kunnolla. En tiedä kuinka kauan tää vielä tässä on. Joopa joo. Eiköhän mä nyt päätä tämän raportin täältä tähän.
nyt.